No niin, morjens. Nyt sitten on käyty ulkoilemassa ja tuli tämmönen kirje. Avataan tää kirje. Mitä se on syönyt? Täällä on sitten tämmönen... Tällainen täällä on. Keltainen, tällaista keltaista täällä on. Lähdetään katsoa, mitä tää on syönyt. Mä en tarvitse tähän... Mä en usko, että mä tarvitsen tähän mitään pakettia. Eli katsotaan, mitä tää on syönyt, tämmönen keltainen juttu, mitä tää on syönyt. Tää on tämmönen kirje, moi Niilon, saa lukea videolla. Tässä sulle lisää tilaa, koska se sinulta tuntuu loppuvan koko ajan. Toivottavasti tämä pystyisi hetken ehjänä. Oikein mukavaa kesää. Kyllä, kiitoksia. Tämmönen. Jees. No voihan kiitoksia. Täällä on sitten kahden terän kiintolevy. Kiinto, tämmönen kahden terän. Tässä on 2 teraa, hei, ajatelkaa, 2 teraa tässä nyt on. Kiitoksia tällaisesta. Ehdottomasti kiitos tällaisesta. Eiköhän tällä kelpaa sitten. Kauhea juhlakalu tää on, kiitoksia. Ehdottomasti kiitoksia. Tän kun vielä lisää, tän kun laittaa vielä tänne. Ja tätähän pitää testata sitten. Saman tien mä testaan tässä tietokoneella tätä hommaa, että toimiiks tää. Sehän toimii. Sehän Juman kautta toimii. Nyt mä katson tämän tietokonesysteemin saman tien tästä. Kyllä se toimii. Ehdottomasti toimii. 5/5. Ehdottomasti kiitoksia. Kiitoksia. Mutta joo, tämmöistä tällä kertaa, niin kiitos lahjoittaneille. Taas tuli, toikin tulikin puskista, ei ollut mitään toi. Kiitoksia lahjoittaneille ehdottomasti. Kiitos. 5/5. Kävin ulkoilemassa.